Tervehdys. Eduskunta, se on tämän viikon pitänyt istuntotaukoa, mutta kiitos kansalaisyhteiskunnan asialistalle on kyllä saatu tavaraa. Kaikesta päätellen eduskunta on marraskuun ihan pilvessä, jos nyt sitten lentoverolta edes paikan päälle pääsevät, saa nähdä. Suuri osa kansanedustajista on ollut Pohjoismaiden neuvoston kokouksessa, kuten tiedetään, ja siellä on tapahtunut kummia. Keskustan Mikko Kärnä joutui nälkälakkoon, kun ei ollut lihaa ruotsalaisilla tarjota lainkaan. Ja täällä kotisuomessa taas Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki kotiin jäävänä varamiehenä joutui tuskittelemaan, että sen kerran kun olisi ollut avokaadopihviä, niin häntä ei huolittu bileisiin. Mutta ei syytä huoleen, kyllä Helsingissä herroja piisaa, nimittäin Helsingin Sanomat tiesi kertoa, että Uudellemaalle tulee yhden maakunnan sijaan peräti 4 maakuntaa ja sen lisäksi Helsinkiin tietysti oma pormestari, että kyllä täällä päät kolisee, kun 4 maaherraa kopsuttelee otsiaan toisiaan vasta ja sitten täytyyhän sen pormestarinkin varmaan taas saada ylipormestarin titteli takaisin, että pärjätään. Kevään hallitusneuvottelut maksoivat sitten tarjoiluineen päivineen 600 000 euroa ja se oli pikkusen yli budjetin, joka oli 180 000 euroa ja siitä on tietysti joltaistakin huolta herännyt, että karkasiko hallituksen rahankäyttö heti kärkeen, no niin kuin käsistä, mutta tässä voi lohduttautua sillä, että yksipuoluejärjestelmässä hallitusneuvottelut tulisivat halvemmaksi ja kaikkein halvimmaksi ne tulisivat tietysti diktatuurissa. Ei päässyt sitten Britannia taaskaan ulos Euroopan unionista ja kohta se on sitten demokratiaa Briteissäkin, kun joulukuussa äänestetään vaaleissa, joista kukaan ei oikein välttämättä vielä kuitenkaan tiedä, että miksi. Saa nähdä. Mutta semmoinen kirjattilainen ajatus tässä on tullut mieleen, että voisiko se Skotlannin kansallispuolue asettaa ehdokkaita vähän muuallekin kuin Skotlantiin, kun tästä yleisestä hälinästä on tullut semmoinen olo, että siellä ylämailla saattaisi olla ihan tolkun porukkaa. No, marraskuu tuli ja Helsingin katukuvasta katosivat kaupunkipyörät, mutta skuutit eli nämä sähköpotkulaudat jäivät. Aika monen mielestä olisi voinut mennä toisinkin päin.